vähän tosiaan halunnut tuoda, että siinä on ensinnäkin, että etunäyttämällä täällä on reilusti tilaa tehdä tansseja ja joukkokohtauksia ja sitten niin, että nuo lavat nousee, että pystytään käyttämään syvyyttä paljon, tehdä niin kuin isoja syviä kuvia. Ykköspuoliskolla kuvaa hallitsee tämä ison G:n mylly, joka on nyt sitten pelkistynyt pelkäksi myllyn rattaaksi, joka tosin kyllä pyörii. Sitten kakkospuoliskolla tämä kuva hallitsee tällainen niittyvillä suo. Ja kaikki näin, se on pyritty siihen, että ensinnäkin, että saadaan vaihtuvia ja näyttäviä kuvia. Että vastataan siihen musikaalin herättämään odotukseen visuaalisesta näyttävyydestä. Ja sitten toisaalta on pyritty siihen, että niitä kuvia rakennetaan mahdollisimman sillä tavalla yksinkertaisin keinoin, että homma rullaa. Eli mielenkiintoista, että kun ihmisiä on, teitä on näin paljon ja sitten näitä kamoja on näin paljon, kun ne on tälleen eri aikaa, niin kaikki mahtuu tuohon näyttämölle, mutta sittenhän niiden pitää mahtua kaikkia sinne näyttämön sivuun yhtä aikaa. Että siinä meillä tulee olemaan vielä mielenkiintoinen koreografia. Se on logistiikka.